Ja tämän jakson aiheena olisi vähän käydä läpi näitä Nissanin alustajuttuja ja minkälaisiin ratkaisuihin sitä loppujen lopuksi päädyttiin. Eli tuonne taka-akselillehan tuli nyt loppujen lopuksi aika paljon 3D-skannailtua, kädillä piirrettyä ja custom-osaa. No, melkein pelkästään custom-osaa. Eli sinne nyt soviteltiin E46 330 dieselin koko voimansiirto. Eli sinne tulee vaihdelaatikko, kardaani, perämurikka, vetarit ja nyt myös Hämarin navat ja jarrat. Ja tästä syystä sinne joutuu suunnittelemaan nyt uuden kiinnityksen perämurikalle tuonne apurunkoon sekä myöskin täysin uudet olka-akselit. Ja näistä custom-jutuista nyt käydään myös vähän tarkemmin tällä videolla läpi ja miten kaikki osat suunniteltiin ja valmistettiin loppujen lopuksi. Ja koko homma on lähtenyt siitä, että mua rupesi tympäsee vähän noin Nissanin perämurikoiden ja vetareiden kestävyys ihan ok, mutta hinta ja saatavuus on todella huono. Että jos niitä nyt sattuu hajoilemaan, niin niitä saa sitten kyllä metästää kissojen ja koirien kanssa. Ja ideahan lähti tältä meidän ryhmärämään BMW Diesel Expertiltä eli Akilta, että voitaisiin sovittaa sinne tuommoinen E46 330 dieselin perämurikka. Akilla oli 3D-skannin tiedosto tuosta perämurikasta ja me skannattiin sitten toi apurunko. Ja ruvettiin vähän katselemaan, että mitenkä se sinne voisi sopia. Ja siitähän tämä lumipallo-efekti sitten lähti. Mutta voitaisiin nyt ensimmäisenä hypätä tuonne 3D-CADin puolelle ja katsoa, miten tämä koko suunnitteluprosessi lähti. Mennään katselemaan. No niin, täälläpä me ollaan nyt Fusion 360 puolella ja tässä meillä on nyt skannattuna toi S13 sen vakio taka-apurunko. Ja tähän samaan skannitiedostoon on nyt, tai assembly-tiedostoon on nyt liitetty tuo Nissanin vakioperä. Ja tää on nyt aseteltu ihan vakio pultireikien kohdalle, että saadaan tää vetarin laipan linja tai keskilinja täysin samalle kohdin kuin vakiona. Tähän samaan assemblyyn on nyt mallinnettu hyvin karkeat mallit Nissanin vakiovetareista, eli tässä nyt on tärkeimpänä oikeastaan tuo laippaväli, mitä me halutaan tietää. Ja tässä voi sitten verrata, miten ne eroaa noin E46 vetareista. Tähän samaan malliin on sitten tietenkin liitetty tuo E46 perämurikan skanni, mikä on mallattu kohilleen samaten tämän vetarin laippalinjan kanssa ja että se tulee kans keskelle. Ja tässä sitten on samalla pystyy sitten katsoa, että miten paljon tätä apurunkoa joutuu muokkaamaan, eli no kuten tästä kuvasta voi nähdä, niin fyysisiltä mitoiltahan tuo perämurikka on aika lailla saman kokoinen kuin S13, ei se paljon eroa. Mutta kiinnityskohdat täällä on hyvin paljon sitten erilaista. Eli tämä takalaita on täysin erilainen, tuon joutuu rälkäimään auki ja suunnittelemaan uuden kiinnityksen tolle. Ja samaten etulaita. Tänne joutuu pikkasen tekemään tilaa tänne keulaan, plus sitten toi kiinnitys on ihan erilainen kuin Nissanin. Tosiaan aika pienellä muutoksella loppujen lopuksi tämän kyllä saa tänne istumaan, että ei sinänsä mitenkään paha. Melkein pystyisi Bolton osasta jo puhumaan mun mielestä. Sitten tämän E46 perämurikan mukana on tietysti mallinnettu samanlaiset karkeat mallit vetareista, jotka on tässä sinisellä ja punaisella on sitten Nissanin vetari. Ja tässä pystyy katsomaan sitten, miten paljon tuo laippaväli eroaa. Eli tässä on, nyt voidaan itse katsoa tuosta väli-inspektillä. Se on vähän reilu 30 milliä per puoli. Nyt tulee raiden väli ei suoranaisesti levennyt, koska Hämarin laakerin korkeus on hieman eri kuin Nissanissa. Mutta tämä 30 milliä on tavallaan offsetti, mikä pitää huomioida nyt siinä olka-akselin suunnittelussa. Ja joo. Siinä on hyvin karkea malli ja tästä on hyvä lähteä suunnittelemaan, että miten tuo perämurikka kiinnitellään. Plus tästä saadaan nyt noin mitat, että miten paljon tuo laippaväli levenee. Niin seuraavaksi päästään tekemään noin perämurikan kiinnikkeet ja sitten suunnittelee olka-akselit. Joo, siinä olikin muutama klippi aiemmin, kun tätä apurunkoa on työstetty. Ja tässä on myöskin tehty nyt kiinnikkeet sille Hämarin perämurikalle. Ja se nyt tulee olemaan
ainakin toistaiseksi niin ihan suoraan kiinteällä kiinnityksellä. Mä en itse mitään puslituksia tehnyt tälle ihan siihen perustuen, että tässä Nissanissa ei ole vakionakaan sitä, niin katsotaan mitä se Bemarin perämurikan kuori tykkää tosta, mutta puslathan täällä ne jää totta kai apurunkoon itsessään vielä, että ja voimansiirtoon varmaan laitetaan totta kai jonkunnäköinen ratti sinne vaimentamaan voimansiirron iskuja, niin en usko, että tämä jäykkä kiinnitys tuolle perälle tulee olemaan ongelma. Ne on tehty tollaan ja kannattaa lyödä hitsailtu ympäriinsä, että pitäis kyllä kestää siltä osin. Sitten tänne apurunkoon on vielä tehty vahvikkeet samaan tyyliin kuin esim. Mitä GK-tekki myy näihin säkoppasin ja varmaan muihinkin apurunkoihin myy näitä vahvikekittejä. Eli se on käytännössä tämmöiset levyt, vaan mä teen nää ite ja noin dimplet kaikki hakattu ite ja otettu siitä vähän mallia, että miten ne on siellä sen tehnyt ja samaan tyyliin tehty nämä. Ne on suoraan hitsattu siihen ja vielä testailin tukivarret ja olkavarsin paikalla, että jos tossa ei ota tukivarret kiinni näihin ja pitäisi toimia. Tänne nyt oikeastaan enää tarvitse kuin nämä alkuperäiset ihme värinän vaimennuspainot täältä ja täältä ja täältä ja tuolta. Välkäjä pois ja sitten maalata apurunko, niin se olisi valmis sitten kans kasausta varten. No niin, täällä ollaan taas Fusionin puolella ja tässäpä meillä on nyt auki tiedosto näistä meidän olka-akseleista ja minkälaista näistä nyt tuli suunniteltua. Ja tämän näköinen härdellihän tää on. Ja no, tämähän aloitettiin taas ihan samaan tyyliin kuin tuo perämurikka-homma, eli aloitettiin vakio-osien skannaamisella ja tässähän meillä nyt pohjalla näkyy S13 sen vakio olka-akseli. Ja mitä me tästä tiedostosta tarvittiin, niin oikeastaan pelkästään tämä alapallon nivelen paikka, muoto, malli sekä nämä tukivarsien puslien pesät ja iskarin alapään tappi. Ja tätä käytettiin sitten pohjana tähän meidän olka-akselin suunnittelin, koska mä halusin pitää edelleen S13 sen vakiogeometrian, koska en mä nyt itse ainakaan keksinyt, miten sitä lähtisi muuttamaan. Niin ainut miten se nyt pääsääntöisesti muuttuu on tietysti tämä aiemmin mainittu offsetti, eli kuten näkyy, niin tuo laakerin pinta on nyt otettu 30 milliä ulomas, mitä se on vakiona ollut. Ja täällä on tuppasatulla paikat plus tätä laakerin keskikohtaa on nostettu 30 milliä. Eli siinä on drop knuckle tehty tavallaan. Ja tää koko olka-akselihan nyt on suunniteltu kokonaan niin leikkeestä. Että mä pystyn ne tilaamaan DXF-tiedostona suoraan vaan netistä ja sitten hitsailla läjää, mutta ainakin seuraaviin, mitä näitä tulee suunniteltua, niin kyllä pitää tehdä jotkut kantattuista osista ja tästäkin olisi voinut monta osaa tehdä kantattuina, mikä olisi ollut järkevämpää, mutta nämä nyt tuli tehtyä tällä ja onnistui se niinkin, mutta parempi se olisi muutama osa tehdä kantattuna ainakin. Tai ainakin niin moni kuin vaan pystyy. Ja joo, tähän saatiin tää muoto ja kaikki osat suunniteltua niin kuin haluttiin, niin sitten vielä tuli pieni muutos matkaa ja laitettiin vielä nuo Bemarin jarrutkin sitten. Eli tietenkin kun tänne tuli Bemarin napa, mikä on tässä taas karkeasti mallinnettuna, niin siinä on kans 320 dieselin, mikä on tämä pikkuperäisten Bemareiden jarru, levy ja sitten satulat. Ja näiden satuloiden mukaan on sitten tehty nuo tuplasatulla kiinnikkeet, että saan käyttöjarrulle ja sitten hydraulikäkkärille oma satula. Ja tää nyt oli kans samalla pienimuotoinen jarru upgrade tavallaan, että tässä on isompi levy ja noita satuloita, paloja, kaikkia paljon helpommin saatavilla kuin Nissanin osia, niin samahan se oli laittaa. Plus tässä oli Bemarin jako tietysti, mikä vielä toistaiseksi nyt pidetään ainakin tässä, että sitten valmistusta varten niin tuli suunniteltia kans tämmöiset jigit, hyvin yksinkertaisesti, että saadaan noi puslapesien paikat ja kulmat tismalleen oikeiksi ja oikeille paikoilleen, niin nämä printattiin ihan PLA-muovista aivan semmoiset simppelit, että saatiin ihan vaan ton valmistuksen ajaksi noi puslapesät tismalleen suunniteltuihin kohtiin. Ja sitten oikeastaan kun tässä oli kaikki suunniteltu näiden skannien ja omien mittojen mukaan, niin sitten tilattiin nuo leikkeet ja lähdettiin valmistamaan olka-akselia. Sormin ääreen.
lämpimänä. Kyllä 5 milliä. Joo, siinä olisi iskaritapit valmiina ja alapallon kartiot on valmiit ja pinnalla tuli ihan karmeita, mutta näin mikä ammattikoneesta jo, niin ei ole sen väliä, siihen tulee maali päälle. Mutta joo, siinä olisi vikat osat, ei muuta kuin enää katkaista irti ja ruvetaan kattelemaan miten ne passaa paikalle. Joo, tosiaan pitää näihin vielä kierteekin tehdä. Semmoset, ihan tyytyväinen on. En mikään sorvari oo, mutta kyllä nyt yksi saatana insinööri yhdet kalikat osaa tehdä. Joo, olisin nääkin voinut teetättää jollakin oikealla koneistajalla, mutta kyllä mä haluan vähän itsekin kokeilla ja oppia, että miten näitä tehdään. Niin sanotaan, ei tämä ainakaan halvemmaksi tuu näin. Nyt on tossa jokunen tunti sorvantuneita kalikoita, mutta minun mä itse opettelen ja kokeilen näitä. No niin, siinä alkaisi olla palapeli valmis kasattavaksi. Eli siinä on olka-akseli, leikkeet nyt vaan testikasassa tuolla teipillä. Testattu vaan toi osien istuvuus ja että kaikki passaa paikalleen niin kuin pitää. Ja sitten käytetty vähän napoja paikallaan ja mallailtu E46 pikkujarrujen kanssa, mitkä tähän nyt tulee sitten noitten E60 napojen lisäksi. Ja kaikki tuntuisi passaavan ainakin tältä istumalta vielä paikalleen. Satulakiinnikkeetkin passaa paikalleen justiin. Ja tuo sorvailtu puslapesäät, alapallon kartio ja iskunvaimenninen kiinnitystappi. Joo, ei kai siinä siihen kummempaa. Seuraavaksi ruvetaan hitsailemaan läjän. No niin, siinäpä olisi hitsaussetuppi nyt valmiina ja otetaan tuolta vielä läppäri auki, missä on käditiedostot ja tarkemmat mitat vielä, että saadaan kaikki levyt mätsäämään niin kuin on suunniteltu. Ja sitten näiden jigien avulla tietysti noin puslapesäät sinne minne halutaan. Mutta ei mitään, lyön Timko tulille ja ruvetaan hitsaa. Joo, siitä lähtee nyt ensimmäiset levyt yhteen niin sanotusti. Ja ei mitään, pyyhkistää vähän asetonilla osia ennen kuin tinneriä. Ei me tinnerillä, kyllä pyyhkistä. Siinä on aseton. No niin. Eli pyyhkistää vähän osia ennen kuin pannaan mikki laulaa. Ja nyt olisi tarkoitus hepata kaikki kasaan ja laittaa puslaa sen verran paikalle, että saadaan kokeiltua paikalle ja autoon. Siellä on nyt apurunko pultattuna ja omalla paikallaan, niin saadaan testattua, että tämä nyt toimii niin kuin pitää. Ei mitään, ruvetaan hitsailemaan. Oh yeah! Istuvuus on kyllä hyvä. Joo, siinä alkaa olla ihan muodossaan ja osat passaa aika jees. Siten miten mä suunnittelinkin. Näissä oli ihan pikkusen heittoa näissä puslapesien vastinkappaleissa, mutta muuten passaa aivan nätisti nämä osat ja aiku lämmin. Joo, enää tuo viimeinen puslapesä ja sen kiinnike ja sitten sinne vois ottaa puslat väliaikaisesti paikalleen. No niin, siellä olisi ensimmäinen olka nyt hepattu ja tukivarret paikallaan ja pikaiselta vilaukselta tuntuisi ainakin toimivan ja joustossa ei mikään jumita ja no, tietysti nämä tukivarret nyt lututtaa. Tää pysyy paikallaan. Kaikin puolin vaikuttaisi ihan hyvältä. Ei mitään, kokeillaan tolppaa ja loput osaa paikalle ja miten se toimii. No niin, siellä on nyt jarrut ja molemmat satulatkin paikallaan ja monta probleemaa oikeastaan jarru satuloita. Kiinnitystä pitää pikkusen simmata, kun ottaa tonne vähän kiinni, mutta etäisyys on hyvä ja passaa nyt pikkupämäärin jarrujen kanssa. Ja siellä on nyt nostettu myös remurikka pikkusen paikalleen sinne. Näköjään pulttikin jäänyt puolitiehen. No, nyt kokeillaan meneekö etarin paikalle. Elikkä tuolta yläpuoli. Yhtäkkiä pooritus vaihtui.
sehän vaan meni kun menikin sille ihan mukavasti. Ja pitää melkein ottaa tolppa irti ja vähän kokeilla joustoa ylös alas, miten toi vetari käyttäytyy. Toloppa. Noniin. Okei, nyt se on niinku ulosjousto isoimmillaan. Täällä on vielä kans joustoa. Kokeillaanpas ihan ylimmilleen sitten. Mutta en usko, että koskaan tulee ainakaan näin paljon sisäjoustoa toivottavasti olemaan. Vaikka olisi kyllä hyvää länä. Vetarissakin on vielä jousto. Elikkä kaiken järjen mukaan mitäs toimii. No helvetti. Ei oo suunnittelut ja laskut mennyt ihan hukkaasti. No niin, ja siinä on toisenkin puolen olka-akseli nyt heppailtu. Tossa näkyy miten toi jigi toimii. Laittaa puslat paikalle ja käyttää vielä kans toisella puolen kiinni, että voi kokeilla sen vetarin toimivuuden kanssa siellä. Sehän rupeaa näyttää ihan taka-akselilta. Very nice. Vittu se vaan sähkö. Missä on sähkö? Tuonne työmaalle ei kannata ehkä nyt. Ensimmäiset saumat ruuttailtu. Otellaan, että palikat jäähtyy. Timkosta nupit kaakkoon ja... Ai tääkin on lämmin. Ai. Tässä sä touhuat. Tässä teet. Täällä kulmassa kipinöitä lenteli ja... No mä katson kun mä tässä niinku... niin tuolla päällä. Joo, no niin, joo. Ruuttaillaan nää loppuun. Kun joku vitu insinööri, joka suunnitteli nämä, niin ei kyllä yhtään suunnitellut miten nämä hitsataan. Jos tää on sillai... Nää pitää tehdä sillai go with the flow. Ei joo! Mä lähinnä täällä. Mitä? Hei, jos se ei pysy, niin sit se irti. Toki. Ai, kun tääkin on lämmin. Hytysykleistä. Ai! Joo. Loppuko muuta jumalta lanka? Vittu laita. Oi vittu! Ei oo mikään vittu. Se tapahtuu nyt synnytys. Avaruoluonto. I'm gonna lay a bead. Tiedätkö mistä huomaa, että tää on suunniteltu pämärit osille? No. Tää alkaa ruostua. Hei! Mene sinne! Aha. Ei vittu, nämäkin on Pemari-osia täällä. Well, shit. Varmaan pikkusen liian kovalla ehkä viime. Ehkä. Ja sitten langan syy. No ei minä tiedä. Ei minä mikään hitsari ole. Näkyy ihan helvetin hyvin.
sellaisia osia. Puretaan kaikki pöydälle. Siitä vaan. Täällähän meillä onkin jo Nissaninkin etupää mallailua. Mallailua tosiaan, ja Weissfabit on siellä nyt paikallaan. Ja niin kuin mä osasinkin olettaa, niin sitä kamberia tulee aivan helvetisti. Se nyt kävi pieni moka sinänsä, että myyjällä, että saman puolen nämä yläpäät, ja mä en yhtään kyllä tiedä miksi. Saahan nähdä. Mä vielä kokeilen tällä setupilla, saako tätä vielä pystympään plus rengas maassa ja linkussa, että miten se sitten käyttäytyy, kun rengas on linkussa, että kääntyykö se miten paljon pystympään, mutta epäilisin, että tää voi olla vähän liikaa tää. Mutta oishan se kyllä härön näköinen tämmöisellä setupilla. Ja niin kuin jo aiemmassa jaksossa sanoin, niin ulkonäkö eellä, mutta tässä joutuu kyllä ehkä pienen kompromissin tekemään. Mutta jos ei, niin sitten muokataan noin, tai no ei sinne tarvitse kuin se toinen puoli muokata. Ne oli tosiaan saman puolen yläpäät. Mutta eiköhän ne sinne saada, jos ne nyt sitten tarvitsee. Noniin. Se on ihan viittavalle tulossa alas kärryltä. Katsotaan miten me saadaan tää tästä alas. Ai että täältähän löytyy hyllystä sopivat Bemariin jaolla olevat spacerit. En tiedä miten leviät nuo, mutta näillähän me saadaan noin käyttiksen kesävanteet. Miksi tää näyttää jotenkin väärältä? Tähän näppärä tulee heti meidän helmopikakiinnikkeelle käyttöön. No, näppä. Länäautoilusta oppineena. Tän takia mä tein nää pikakiinnitykset näille kaikille koriosille. Nyt ei mahdu laskea alas, koska tunkki ottaa puskurin kiinni. Mutta ei hätiä mitään. Tyhmää toistaa sama virhe kahdesta. Ei vittu, siinä se nyt on. On takapäin ihan kauhean näköinen näillä vanteilla, mutta jumalauta, se on taas omilla rattailla. Onko meillä jousitusta täällä? Tää varmaan lyö puskurit ja helma takas paikalle ja pukataan vähän taaksepäin, vähän kattoo miltä tää näyttää. Joo, ja kärry saa mennä seuraavaan reeksi, elikkä tohon. No, tätä pitää kyllä ehdottomasti vahvistella, tää meinas jo olla pikkusen hilkulla tän kanssa. Ja tää 4 koppaa vielä huomattavasti painavempi kuin tuo Nissanin, niin joutuu vähän jotain keksiä, että aletaan tehdä kokonaan uusi. Nää on kyllä näppäät. Puskurithan mulla nyt tuli kiinni tommosella Juice-pikakiinnikkeillä. Ja tää auttaa kyllä tosi paljon siinä, että esimerkiksi kun auto ajetaan trailerille, niin saadaan nopeasti nämä puskurit ja helmat poikkeen, koska ne aivan satavarmasti tulee olemaan tielle. Noniin, siinäpä se nyt on omilla rattailla ja pois sen rullakon päältä. Seuraavana isona hommana itse jos ruveta suunnittelee voimasiirtojuttuja tonne, eli vaihelaatikkoa paikalle, että pitääkö sille tehdä tilaa tonne kardaani- ja kytkinkuppa-tunneliin. Ja tosiaan käyttää tekniikkaa paikallaan vaihelaatikon kanssa. Joo, siitä on hyvä jatkaa. Tämän jakson tarkoituksena oli saada tää alas tosta pukilta ja siinä se nyt on. Pistetään tää yksi purkki ja nähdään seuraavassa jaksossa.